Eikös terve vaan kaikille. Ja me pelataan vähän Classic Draft Challenge. Joo, Classic Draft Challenge, siitä on tää ilmanen ja niin. Ja ennen kuin te varmaan, jos pelaatte Clash Royalea, niin olette huomannut, että klaaninkin on tullut tommonen. Ja mä oon sit ihan surkea tässä. Et älkää valittako. Ja Wizard kuitenkin voittaa Minion Horden. Joo, Fire Spiritit, koska toi Minion Horde. Ja miksi mä otin koko ajan siitä Minion Hordesta huomioon? En tiedä, aha, RG Miner. Sieltä tulee heti tommonen. Kiva. Mut onneksi ei pomahda. Tossa pamahda. Saa yhden damageen se barbaari. Pistän ton kanssa toi. Ei pistetä Wizardia siihen. Laitetaan Wizard ja sit laitetaan tohon Knightti. Mä luulen, että toi oli ihan hyvä plääni. Tässä me saadaan toi Lightning pamahdettua tohon. Laitetaan se sinne. En mä tiedä, oliks vielä ihan järkeä laittaa sitä, mutta pistää meidän mineri. Toivottavasti, että noin barbaarit menee tohon. Itse asiassa, tää menee ihan hyvin. No, pistää meidän guardit, koska ne saa hoideltua. Pistää meidän Fire Spiritit. 1, 2. Noin. Ja mulla on vähän häviöllä, mutta ei mitenkään paljon. Semmosella 100. Älä pamahda siinä. Rest in peace minä. RIP. Toimii siis ihan loistavasti, noin oikeesti. Mut tää hyökkäys. Tää on vaan semmonen hyökkäys, että se on RIP toi torni. Pistää meidän visu alas. Toivottavasti toi. Pistää meidän Fire Spiritit. Okei. Kävi näin. Nyt vaan yritetään puolustaa tällä meidän RG:llä. Me voidaan pitää sitä. Hetkonen. Tässä on muuten double elixir. Mutta toisaalta on torni alas. Mutta ei se haittaa. Mennään vaan suoraan 3 kruunuun. Jos mitään muuta. Visu. Fire Spiritit. Kaikkea vaan mitä nyt löytyy. Mineri. Toi oli tosi huono miner. Siis huonompaa mineria ei voi vaan laittaa. Siis mä oon kyllä nyt ihan pissassa. Toi oli ruma sana. Me vähän otetaan nyt siltä takkiin kyllä. Onneksi toi visu saa hoideltua noit ice-visuja tosta. Miksi toi pisti tohon Minion Horden? En mä tiedä. Nyt vaan kaikkea tohon RG:täkin. Sitten mineri. Ja guardsit. Ja kaikkea vaan oikeesti. Ja mä luulisin, että tää peli on tässä. Joo, tää matchi taisi olla tässä, koska mulla on vielä Lightning tossa. Joo, tää peli oli tässä. Mikä poika voitti tän. Ja onko tässä double elixir? Kai tässä on. Ei oo. Hetkonen. 12 voittoa muuten tarvii saada. Ihan niin kuin normi tällaisessa ja semmoisessa otetaan ehdottomasti Graveyard. Tää on arvit kuitenkin. X-Bow, koska X-Bow on vähän semmonen, että kaikki ragee, kun niinku X-Bow-dekit aina voittaa. Meillä on vielä Mortarkin, tässä on tosissaan.
Laitat itse asiassa morttari ja itse asiassa sun on pakko puolustaa tota eka. Ai toi joka Goblin Barrel. Ei. Teki muuten vähän kipeätä toi. Sitten vielä minionit tohon, niin noin vähän arterit saa tuhottua. Graveyard. Sparkykin vielä. Okei, toi oli vähän outo. Tai en mä tiedä. Oli toi vähän outo. Spark. Kattokaa muuten tätä oikeesti. Lag. Ei, älä tuo sitä, Miner! Älä! Se on kallisarvoiset Spark. Sitten mä sen sain päähän. Pidetään tota niinku tankkina. Tuo oli varmaan tosi huono idea. Aletaan lataa meidän Sparkia tonne alas. Ei me nyt varmaan tuolle Icefisulle tehdä mitään. Kyllä me tehdään sille. Ok, me vähän feilattiin. Toivottavasti joo, toi poison meni pois hyvä. Älä nyt viittii. Jos meillä olisi Giant, niin tohon eteen muuten olisi aika nami. Ei, älä nyt viitti. Come on! Mitä sä teet oikeesti? Pilas mun päivän. Ei, se Sparky ei saanut siihen. Aletaanpas laittaa meidän Graveyardiin. Ja arrovitkin sinne, että varmana saadaan se torni. Emme kyllä saatu sitä ihan. Niinku ihan. Eikö saatiin me? Nice. Very good, mutta toikin sai ton mun tornin. Pistetään vaan tonne tommosta X-bovia ja morttaria. Ei, älä nyt viitti. Oikeesti, meidän Lumberjack. Äkkiä, X-bov, mortar. Ne on ne jutut. Graveyardkin. Loistavaa. Me dominoidaan, ei enää dominoida, koska ollaan tyhmiä. Ei. Miten tästä nyt näin kävi? Ei mitään hajua. Mutta pelataan vielä yksi battle. Mihin sä en tiedä. Jose varmaan lähti jonnekin aurinkoon siis, kun otetaan tosta. Se on ihan surkea tässä oikeasti ehkä. Ei mun nyt pitänyt ottaa. Ihan sama. En mä tiedä, oliko toi hyvä vaihtoehto. Me oltais voitu laittaa meidän logiin. Come on. Menetettiin taas jotain 6 eliksiiriä. Tai 6 eliksiiriä menetettiin. Eiks mä ookin hyvä laskea? Taas X-bov siis. X-bov. Toivottavasti se ei nyt laita sitä sen prinseen. Tai olisi se nyt ihan hyvä, että sä laittaisit sen. Laitetaan meidän archerit. Laitetaan meidän knightti. Laitetaan meidän valkyrie. Sitten venataan logia. Oi vitsit. Come on. Miksi sä näin teet? Juuri minulle. Nyt osusi hyvä. Laitetaan tommonen tohon. Että ne skelet nyt vähän. Tää on meidän archerit. Hoitelee
Ja toi meidän Witch ja toi meidän Tornikin hoiteli sitä Goblin Barrelia ja nyt Goblineita. Ei se nyt siellä ilmassa hoitele niitä. Olisi aika outoa, jos ampuisi sieltä maasta sieltä ilmaan. Mitä mä selitän? Valkkyrie. X-Bov. En mä kyllä vielä. Mitä on X-Bovi? Se olisi ihan tyhmää laittaa. Ei, sieltä tulee se muuta se Prince. Very good. Pam. Mulla on hyvät puolustukset sun prinssiä vastaan. Mut katos, mitä täältä tulloo? Täältä tulee vielä X-Bovi. Uskallatko odottaa? X-Bo, älä viitti nyt. No niin, sit ammu sitä tornia silleen, että se torni on down. Hyvä. Kattokaa muuten, miten hyvä X-Bow oikeasti on. Se sai sen tornin. X-Bow on best. Kattokaa, tämä peli oli muuten tässä. Good game, well played. Ja pistetään vielä meidän X-Bovikin, ei me ehitty edes pistää sitä. Mutta tämä video taitaa olla tässä. Muistakaa tykätä ja tilata. Ja sitten tykätkää, tilatkaa ja jakakaa kanavaa ja tulee sitten sitä My Weekia sitten hiihtolomalla. Elikkä odottakaa siihen asti. Mutta ensi videoon se on moro.